Hei ve, hampaton läski tuossa sai vanikirjeen tänään ja olisi tarkoitus se tässä nyt avalla ja katsoa, mitä siellä sanotaan. Jos nyt näen tuosta postimerkkileimasta oikein, niin tämä on tullut Oulusta tai sitten Tsulusta, en tiedä kumpi se oli, mutta no, avataanpas kirje. No niin, täällä tulee. Okei, Heve. Heve, hyvää ystävänpäivää, hampaton läski. Voisitko tehdä minkä haasteen? Terveisin fanit Oulusta. Voisitko näyttää tämän kirjeen videolla, koska haluttaisiin olla videolla? No, tässä on näytetty. Täällä on toinen lappu. Minkä haasteen, mikä sana tuo on tuossa? Kuuna. Ana. Ana-haasteen. Mikähän on ana-haaste? No, eiköhän nämä, jotka lähettänyt, niin kerro, että minkä haasteen. Noin, semmoinen kirje tuli. Kiitoksia vaan ja saa mulle vanipostia lähettää tuota. Siellä on kanavan tietojen osiossa on osoitteet, minkä saa pistellä. Mutta jotta kirjeen aukaisu ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni kaakao. Noin, hyvät illat sinne kaikille vaan. Se on morjesta.